me saatiin enemmän aikaiseksi? Ei tullut sellaisia katkoksia, mitä meidän normaaliarjessa tulee. Just se, että avokonttorissa kun tulee niitä katkoksia aika paljonkin, niin nyt sai niin keskittyä siihen tekemiseen. Joo. Sitten meidän perustyö kuitenkin, mä oon toimittaja, niin mä soitan puhelimella haastatteluja ja sitten kirjoitan ne jutut ja Päivi taittaa lehtiä, että siinä se meidän perustyö on, niin se oli kyllä toisaalta toistui samanlaisena, mutta siihen sai tosiaan keskittymisrauhan, niin se auttoi hyvin paljon siihen työn tekemiseen. Me alettiin kirjoittaa blogia, päivitetään, eli päivitetään sanaleikillä. Ja me sitä kautta kommunikoitiin myöskin työyhteisöä. Kyllä me ajateltiin alunperinhan, että kukas muu tätä lukee edes kuin tämä meidän työyhteisö, mutta sitten sitä ilmeisesti alkoi lukea joku muukin Flex-hankkeen kautta ja muutenkin. Pari lehtijuttua, missä tehtiin, jossa se blogi myös mainittiin. Tuli vähän kunnianhimoisempia tavoitteita meidän blogillekin. Mutta myöskin sähköpostilla kirjoitettiin sähköpostia aina välillä jostakin asioista tuonne toimitukseen, mutta ei meillä kauheasti ollut semmoisia, että kukaan ei kaivannut meitä, että voi kumpa oli sitten täällä, että sellaista ei tullut. Se oli ihan hyvä tietää, kun voi olla viikon etänä tai joustokokeilussa. Me tykättiin siitä, että me saatiin käyttää se meidän työpäivän jälkeinen aika hyvin vapaasti niin kuin me haluttiin. Se omaehtoisuus oli siinä kauhean tärkeää, ettei ollut myös liikaa actionia siinä illassa, että jos olisi ollut joka ilta joku niin sanottu virkistäytymistapahtuma, niin se olisi ollut ehkä vähän liian paljon sitten jo. Että tuossa oli kiva se, että oli sit lähinnä sitä ympäriinsä kävelyä ja semmoista hortoilua ja hyvin vapaamuotoista se iltatoiminta. Mutta mä en tiedä, mitä sitä voisi. Ja ehkä tieto siitä, että siellä on mahdollisuus harrastaa, jos haluaa. Eli aktiviteetteja on tosi paljon tarjolla kyllä. Mutta itse siis työskentelyolosuhteet oli mun mielestä siihen ei kauheasti tarvitse tehdä mitään. Se oli tosi hyvä. Siinä oli kaikki laajakaistat toimivat juuri niin kuin luvattiin ja puhelimet toimii juuri niin kuin luvattiin. Se on se olennaisin ja työrauha oli.